Kiinni tähän seinään. No akustiikkalevy. Niistä ei jää, sit kun ne jää kiinni siihen seinään, niin niistä ei huomaa juuri mitään muuta. Mä en ole vielä laittanut nauloja tuonne ylös pitämään paikoillaan sitä. Ei näy mitään, mutta tässä on 10 tuolia. Ja hyvin hämärästi näkyy tässäkin, mutta verho repsottaa vähän tuosta keskeltä ja mä nostan sitä vielä vähän ylös siellä vaijerilla. Kuvien koot on oikein.